Niin on mennyt asiat näissä eteenpäin. Morjens. Viikkoon videoita. Toivottavasti tästä on. Mä vaan niin kuin menin sinne ja rupesin tekemään niin kuin omalla naamalla. Musta oli jotenkin niin luontevaa tehdä omalla naamalla ja kertoa niistä omista asioista. Se vaan lähti siitä, kun mä vaan jotain aloin kuvailemaan. Ja siis se mun eka videohan oli sellainen, missä mä vaan testasin jotain kameraa. Se on jotenkin tosi vapauttava tehdä niinku videoita ja tuoda niinku muiden silmille niitä. Et kyllä mun mielestä niinku olisi hienoa, jos niinku useampi ihminen tekisi videoita, koska mä nautin myös niiden niinku kattomisesta. Nyt kun on pidemmän aikaa joutunut tekemisiin tämän YouTuben kanssa ja täällä on joutunut pyörittämään näitä videoita, niin nyt tajuaa niin kuin se oikeasti, että muu on vaan yksinkertaisesti pakko ymmärtää kritiikkiä. Katsojahan on siinä mielessä tärkeitä, että ei näitä viitsis tehdä kuin tyhjille seinille, että niitä ei kattoisi edes kukaan. Jos tätä ei olisi kukaan katsonut näitä videoita, niin mä luulen, että tämä harrastus olisi jäänyt aika lyhyen. Hyvin lyhyen se olisi hyvin todennäköisesti jäänyt, koska mä en olisi jaksanut kauhean pitkään tehdä, jos ei kukaan katsoisi eikä kommentoisi eikä reagoisi mitenkään.